Joo. Se olisi kuule hyvää päivää teille. No ei nyt voi sanoa pitkästä aikaa, ei tästä nyt mitään yli kuukautta kuitenkaan ole, mutta kuitenkin, jos riippuu vähän tyypistä, kuka näitä kattelee, että onko semmonen ihan joka päivä haluaa katsoa vai semmonen, joka katsoo niin silloin tälle. Niin siitä se riippuu vähän, että miten se on suhteuttaa, että onko se pitkä vai, mutta niin kuin omasta mielestäni sanotaan aina, että ei ehkä, ne on siinä vähän ollut tauko, mutta pieni semmonen breikki se on ehkä ollut, tai ei semmonen mikään suunniteltu breikki, vaan se on jostain syystä ei tullut tehty. Nyt mä siis teen. Pieni breikki se on saattanut olla, mutta noin kuitenkin, mutta kuitenkaan ei mikään yli pitkä, kuitenkaan mikään pitkä, se on ihan mini lyhyt vaan, että sinänsä voidaan sanoa, että sinänsä ollaan ihan hyvin aktivoinnissa vieläkin, ettei tarvitse pelätä sitä, että kyllä ollaan vielä aktiivisen kanavan puolella. Hei, mut siis asiat on hyvä huomenta tänään siis on, katsotaan, missä meillä on, onko me tässä huoneessa, semmoista, missä voidaan katsoa kelloa. Onhan mulla ranteessa, ei puhelimessa ja ranteessa. Katsotaan vaikka tästä ranteesta kelloa, niin näette, että mä laitan tän tossa. 6.47 ja perjantai 17. päivä. Ja käynnistetään tää masina. Tai kyllä mä tiedän mikä tää on. Telesuuni käynnistetään. En välillä kuttunut televisio, telesuuni. Oi, onks teillä? Vai onks se toi televisio, mitä aiheuttaa sen? En tiedä. Täytyy sitten videoakin katsoa teidän tätä linssiänne, että mikä tossa on. Ei siis tässä mitään vikaa ole, vaan että vaan onko se lika, niin se voisi puhdas tästä linssiä taas. Ihan vaan pelkällä paperilla pyyhkii, ei se kun... Mutta tosiaan pitää käynnistää, että nyt näin kauan oikeasti käynnistää. Mä vaan niin jostain sitten painat niitä nappeja. Sitten nyt painetaan niitä. Hän kun vilkasti toi valo, niin näin, silloin se käynnistää. Alkoi käynnistymään. Ai niin, että ei voi oikein lähteä tuosta. Onks se ilmeisesti vielä päällä? Nyt mä käynnistin sen. Tästä on 2-1 eli huoli. Kaikki ennustajat haarukoitte samalla tavalla pieleen ja jossain vaiheessa paljastuu, että se on kaikissa ollut joku perusoletus, joka on niin pahasti pielessä, että tapahtuu jotain ihan muuta kuin mitä näissä ennustetaan. No voi kyllä ja ehkä se iso ja ilmiselvin on just toi rajoitustoimien kesto. Vielä vahvemmin, että me saatais niinku se kokonaiskuva, että me tiedettäis talousennustajissa ennustajien joukossa paremmin, mitkä niin kun esimerkiksi näistä rajoitustoimista on kaikkein tehokkaimmat ja toimivimmat, voitaisiin kohdentaa niitä paremmin ja sitten samalla ehkä avata taloutta, vaikka osa rajoitustoimista pysyisi sitten voimassa. Kuulostaa fiksulta ajattelulta. Mutta mennään nyt kohti sitä kotitaloutta. Euriborit. Nyt katsotaan sitä, että miten ne... Noin. Ei väärä nappula ihan toisaalta. Pistäis tästä. Voit tulla sitten, että katsotaan. Oi oi oi. Caribbean Life tulee täältä
tää tota no niin mikä tää on tää TV5:llä, se on yksi tosi hyvä sarja, kannattaa katsoa. Tai sit on ohjelma. Niin aina joka jaksossa on muistaakseni kolme eri paria, tyyppiä tai perhettä, ketä kolme eri niinku paria, joita seurataan ja tota noin niin kertoo vähän, että millaista on elää tuolla Karibialla. Ja mitä sitten, ja sitten mitä millaista tuolla Karibialla elää, mitä ne tekee tuolla Karibialla ja sitten myös, että sitten kun ne kertoo myös, mitä ne millä tulee elää ja sitten kertoo, mitä ne tekee tuolla, kertoo myös siihen liittyviä juttuja, mitä ne on. Että jos joku paikka harrastusautojen tuunaamista, niin sitten kertoo vähän, että millaista on tuunailla autoja täällä Karibialla. Edelleen. Kaikki kertoo, että on kiva. Ja näin. Mutta tästä nyt sitten löpistää vähän enemmän tähän, että varmaan on mielenkiintoista, jos katsoo tätä videota, kun tuosta on materiaali olisi vähän muuta kuin pelkkää hiljaisuutta. Te käännetään kamera toista päin. Näin. Tuolla meillä on tota jälkeen, niin tässä meillä on tota noin niin mulla on tässä niinku tässä näin mulla on niinku mikä tää A plus jogurttia, mitä vedän tässä tämmösen aamupalana, vedän A plus jogurttia. A plus jogurttia vedän. Ja näin. Sitten mulla on tässä itse tekemäni mehu, tai itse ja itse, tai se on mä niinku sekoittanut ne, mutta niinku varsinaisesti. Ja jos haluttiin tehdä, niin mä oon laittanut siis, no riippuu tietenkin minkä kokoinen pullo on, että vähän sen mukaan, mutta siis niinku kaikki pätee, tällä tavalla pystyy kertoa kaikille helposti sen, että tässä erikseen vaan kaikille. Niin. Sen kokoinen pullo, kun mikä sulla on, mitä sä haluat käyttää siihen, niin sen pullon tilavuudesta puolet laittakaa vettä. Eli jokin tuohon asti tai riippuen, minkä kokoinen pullo sulla on, että sitten on se puolet vettä. Ja sitten sen jälkeen, kun teille jää se toinen puolisko tyhjäksi, niin se pullosta pääsee yläpuolelle juttu, niin laittakaa sinne siitä toisesta tyhjästä jäävästä puolesta, niin siitä puolet ananasmehua ja puolet omenamehua. Ja vielä lopuksi kolme ananasmehu semmoista korkin verran laittaisin, siis sen ananasmehu korkin verran, kolme verran semmoista. Ja sitten yksi omena korkille. Ja sitten halutessa voitte juua, jos haluatte, niin siitä sitten sekoitatte ja sitten sekoitatte. Ja mä laitan myös vissivettä ja sitten kun sekoitatte sinne, niin sitten sekoittakaa sinne tietyn tyyllä, ettei haukot laikuteen kasvisivuille. Eli se teet sille, että ottaa lusikan ja pohjaa laitatte ja vaan kolme kertaa sekoitatte sille, ikään kuin nostatte sitä ylös ja alas. Vähän pikkasen vähän niin, pikkasen sivuliikettä. Kolme kertaa se sitten on siinä. Ja se voitte suoraan syössä juua sittenkin suoraan, jos haluatte. Mutta mä yleensä jätän vuorokaudeksi jääkaappi ja seuraavan vuorokauden otan sen sitten yhdelle. Niin silloin niinku maut tasaantuu ja imeytyy paremmin ja sitten sit tulee niinku tasaisemmin niin eri joka vuodesta. Ja sitten myös tota noin niin ne niinku siellä semmonen käy semmonen prosessi, että ne tulee paljon makeammaksi. Kun oikein siellä erottuu toisistaan tälleen, ja silloinhan se on tietenkään makeampaa, kun ne sopettavat toisistaan.
paljon makkeampaa. Sillä lailla. Että näin. Sillä lailla. Ja loppuna huvinkki, jos tulee sieltä. Jokinlaista. Muuten, jos haluatte juo muutenkin tällaista, niin joo, voi silläkin jotain energiaa laittaa niistä. Vaan mulla tässä teki jo tämmönen päärnoimu. Tästä ei vetä verran, niin mä en heittänyt hukkaa, vaan ajattelin juo senkin. Se on hyvä se. Mut ei kai, tästä ei toki mennään vähän missä mennään. No tässä. Mut ei kai, siinä video on nyt kestänyt sen 10 minuuttia, joten nähdään ensi video parissa ja näin poispäin. Eli hyvää huomenta teille ja tää oli tämmönen aamun terveys. Huomenta, jutska. 6.57 kello on tällä hetkellä ennen kuin lopetellaan ja perjantai on ja 17. päivä huhtikuu ja 2020. Hyvää aamua teillekin sinne aamun alkua sinne ja ennen kaikkea päivän jatkoa sitten teillä sinne. Jos en tee tänään toista videota, riippuu vaan olla, että saattaa, kun karkkeamasta video saattaa tulla tänään. Eli tänään 16.7. Eli perjantai 17. huhtikuuta 2020. Saattaa olla vielä semmonen toinen video. Maistelu-video karkkeamasta uutuspuolta. Mut mä en ihan varma, mut ei ehkä tule, mut ellei tuu, niin sitten viimeistään ehkä sitten lauantaita vasta, niin sitten niin etukäteen näet hyvä päivätko, mutta jos tulee, niin sittenpä tervehdit jo taas uudelleen. Moi, moi. Mutta kuitenkin viimeistään jossain lauantai tai maanantai puolella tulee videota, nimittäin ei kuitenkaan pitää maksimaalista pitää semmoinen. Kuitenkin sellainen, että voi olla vähän eroja ihan tavallaan eroja, että onko yksi vai kaksi päivä välissä vai kolme. Mut sillä lailla, ettei kuitenkaan viikkoa pienempää olisi välissä. Se olisi muuten sitten niin teille ehkä vähän, näin mä edes ymmärsin. Ja itsellekin sellainen vähän tämmöinen tunne, että onkohan ne nyt ihan ennen toki. Mä teen videon vieläkin. Ja moi moi, nähdään ensi videon parissa. Moi moi.